Juho Laurinpoika Sihvonen Lumivaaran Kuhkaan-kylästä oli taitava veneenrakentaja. Vuonna 1896 hän rakensi laatukkalaismallisen kierrenuottaveneen ja nikkaroi siitä samalla pienoismallin. Tämän pienoisveneen Sihvonen lähetti samana vuonna Suomen kalastusyhdistyksen järjestämään ensimmäiseen valtakunnalliseen kalastusnäyttelyyn. Vene osallistui kalastuksessa käytettävät tarvekapineet kilpasarjaan ja voitti siinä ensimmäisen palkinnon. Kalastusyhdistys lunasti veneen 22 markalla ja liitti sen kokoelmiinsa. Juho Sihvonen sai rahapalkinnon lisäksi mitalin ja diplomin. Sittemmin pienoisveneen matka kulki aina Pariisiin asti. Vene oli esillä vuoden 1900 maailmannäyttelyssä kalastusyhdistyksen osastolla. Osasto sai järjestäjiltä korkeimman Grand Prix-tunnustuksen. Juho Sihvosen pienoismalli oli pitkään tuntemattomilla vesillä, mutta onneksi kuitenkin hyvässä säilössä. Vene tuli näyttelyesineeksi vuonna 2000 Kerimäen järvikalastusmuseoon, jossa se oli nähtävillä muutaman vuoden. Kipon perinneyhdistys pääsi ensi kertaa tutustumaan kierveneen pienoismalliin ja Juho Sihvosen kädenjälkeen juuri Kerimäellä. Tuolloin Vene ja Juhon siitä saama palkintomitali löysivät jälleen toisensa. Mitali kun oli Juhon kuoltua ollut hänen vaimonsa Katri Sihvosen hallussa suvun arvokkaana muistona. Kuhkaasta evakkoon lähtiessä Katrilla oli mukanaan kahvipannu, valokuva, ompelukone ja veneen palkintomitalli. Palkintodiplomi oli kiireessä jäänyt tuvan seinälle. Juhon ja Katrin pojanpoika Heikki Sihvonen toi mitalin Kerimäelle kierveneen yhteyteen vuonna 2003.